Tässä ketjusilmukkapötkössä on 10 ketjusilmukkaa. Ne näkyvät täällä lenkkeinä, joiden keskellä on reikä. Näistä reijistä mennään kiinteissä silmukoissa läpi. Työ otetaan käteen aivan kuten ketjusilmukoitakin virkatessa. Etusormi menee ketjusilmukkapötkön ja lankakerästä tulevan langan välistä ja käsi kääntyy työn taakse. Keskisormi ja peukalo ottavat kiinni läheltä virkattavaa silmukkaa ja työnnetään koukku läpi. Kiinteitä silmukoita tehdessä mennäänkin läpi edellisestä silmukasta, tuolta pötköstä, vedetään lanka alakautta ensimmäisestä silmukasta läpi ja sitten molemmista koukulla olevista silmukoista läpi. Katsotaan seuraava ketjusilmukka tuolta pötköstä, mennään siitä pötköstä läpi, vedetään yhdestä silmukasta läpi ja sitten molemmista koukulla olevista silmukoista läpi. Mennään seuraavasta silmukasta läpi. Ja taas kierretään lanka koukulle, mennään ensimmäisestä silmukasta läpi ja molemmista silmukoista läpi. Mennään seuraavasta silmukasta läpi. Kierretään lanka koukulle, mennään yhdestä silmukasta läpi ja toisesta molemmista silmukoista läpi. Ja vielä etsitään seuraava silmukka. Mennään sieltä läpi. Vedetään yhdestä silmukasta läpi ja molemmista silmukasta.